nightlife. This is nightlife. I like it loud when I enter the club. I'm with Jo monta kertaa nätisti ja se on hidas vielä. Tuo sinä hiljaa siellä nyt. Ja tarjoon tuntumaan. Hyvä nyt. Nyt mietit käsien paikkaa. Ei sais. No niin. Pesupäivä. Niin, älä. Nyt mulla jää semmonen kuitenkin semmonen Niin, siellä on pestään. hevosammattilainen. Tarvomit. Pinteleitä kärmässä. Nyt valmis nyt. Joo. Mitä kuuluu? Mä otan video. No se on kiva juttu. Mun silmään meni jotain. Varmaan joku... Kiipe vaan. Eikö se kaatuu se puu? No, eikä kaadu. Ei. Vähän apua, ei. Ai, Yritä tuolta sinne. Ei tule jalka. Ota tuu saa tohon, niin mä yritän. Kaadu. Anna. Liian tervo. Älä! Sä fucking okkaan. Oli mene! Mitä sä murhaaja? Sä raiskaat sen puu. Raiskasin niinkin. Ei pysty. Jee! Pierasiks sä? Ei, mä tiedän. Niin se puu kaatuu siitä. Liikaa naurattaa.